No niin, tervetuloa taas tänne meikä YouTube-kanavalle pitkän tauon jälkeen. Nyt ois vähän tämmönen erilaisempi projekti. Ois tämmönen Yamaha XT600, mistä pitäisi rupea sitten rakentelemaan jotain hienoa. Mulla on täällä jo vähän uutta osaa, mitä pitäisi rupea sitten tänään varmaan asentelee tästä nyt alkuun tätä keulaa, ja tietysti vanha pitää purkaa pois tieltä ja jotka on voinut vähän ihmetellä, että missä meikäläinen nyt on ollut, kun koko kesän aikana tullut video, niin mulla oli vähän semmonen pieni paussi, että tosiaan mut pöllittiin se vanha nelipuolikas, minkä mä tossa talven aika rakentelin, ja sitten mä kävin tämmösen Kaunokaisen 500 kun samanikäinen hakemassa Ruotsista. Tässä on kaikkea kivaa osaa kiinni, en tiedä näkyykö kameralle, mutta löytyy Polar Fiberin Carbon Viperia ja vähän FMFää ja penkin päällistä ja sun muuta, mutta tuli vielä sitten, kun olin hakenut tämän pyörän, niin toinen keissi, vetäsin ympäri ja jouduin sitten polvileikkaukseen, niin siinä oli niinku tommonen toinen pieni keissi, niin ei oo sen takia koko kesänä sitten oikein tullut edes ajeltua. Niin ei oo oikeastaan ollut mitään mitä kuvaa, kun ei oo ollut pyörää eikä sitten oo ollut mies kunnossa, mutta nyt taas sitten aloitetaan grindaaminen ja ruvetaan rakentelemaan tätä Yamahaa. Tästä tulee taas jonkunnäköinen tämmönen pieni pätkä sitten, tai monta pientä pätkää, kun tätä rakennellaan. Ja tosiaan tää kyseinen Husse olisi myynnissä. Tää on vuoden 2020 FE500. Siitä voi laittaa sitten meikälle viestiä, jos kiinnostelee. Se voidaan joku hyvä hinta sille sopii, jos löytyy oikein. No niin, nyt on saatu vähän pyörää purettua. Ja seuraavaksi sitten jos vielä toi ala T-kappaletta irti, ja jonka jälkeen sitten päästään istuttelemaan näitä kotarin pumppuja ja noita T-paloja. Mutta mä huomasin jo ensimmäisen ongelman, mikä on siis nämä vanteet on tehty vakkarinavoille, mutta sitten on hommattu tämmöiset smotokehät, niin laakeripesät näyttää sen verran pieneltä, että todennäköisesti joudun uuden navan nostamaan tohon, että saa sitten tohon kotarin 22 milliselle akselille, kun tässä on nyt tää vakkariakseli, tai mikä nyt tässä oli kiinni, niin tästä huomaa, että se on aika pieni. Mutta mulla kyllä löytyy tuolta yksi KPL, tai siis paritkin enskavannesetit, niin ehkä sieltä voisi pölliä sitten eteen navan, mutta se myös meinaa sitten, että joutuu tilailemaan ton uuden etujarrulevyn, mutta en mä nyt tiedä haittaako sekään, kun toi koko etujarrusetti lähtee vaihtamaan, niin muutenkin, niin tilailee sit vaan saman tien vaikka joku VMXn 320 levy ja siihen sitten jonkun adapterin. Niin voi sitten, en tiedä mitä noille vanhoille osille tekee, varmaan lähtee roskiin tai jotain. No ihan ei ole niinku mitään tietoa mikä tää keula oli. Tän olisi periaatteessa voinut jättää, mutta tästä vuotaa pumput ja ei tää niinku kovin jäykkäkään tää keula on, niin eikä mitään tietoa, että mikä tää keula on, niin ei saa Stefojakaan vaihdettua, niin löytyi Facebookista tämmönen semi-halpa. Koska tää nyt joku 09 SX:n keula, mikä on huollettu. Siellä on Stefat ja kaikki ok, ja sitten on nää oikein hienot 6 Days T-palat, niin noista oikein napsakat laittaa tänne. Mä voisin nyt vähän tähän väliin selventää kanssa, että mitä tässä niin ollaan tekemässä, niin tästä tulee tosiaan semmonen Street Tracker henkinen pyörä. Ja mä oon vähän tilaillut jo osia tähän. Tässä on etuvalo, sitten on toi satula ja tuolla on jotain muuta, takavaloa sun muuta, niin se, että ton satulan saa istua tuohon jotenkin järkevästi, niin joutuu sitten tekemään tän takahäkin uudelleen, mutta sekään nyt ei mikään ihan mahdoton homma ole. Tuosta vaan vähän ramirälläkällä vanhaa paskaa pois ja sen jälkeen heppaillaan uutta sitten tikillä paikoilleen. Hyvä tulee. Joo, navat käytetään.
No niin, nyt on saatu teepalat istutettua sinne paikoilleen ja niinkin hyvä tuuri kävi, että emäputken mitta on oikea. Mutta tietysti nämä laakerit ei käy noihin skooleihin, mitkä tuolla on, niin ne joutuu miettimään uudelleen. Mutta eiköhän nekin löydä laakerikeskuksesta sitten, mutta ei vielä kannata laitella noita pumppuja kiinni tohon, mutta nyt on niinku päästy periaatteessa tähän vaiheeseen ja sit seuraavaksi pitää miettiä toi etuvanne situation ja sitten noi kartiolaakerit tänne eteen, niin saa niinku sitten keulan kasattua. Ja kun keula on kunnossa, niin sen jälkeen mä sitten hyökkään tän kimppuun, tän takahäkin kimppuun ja varmaan joudun pudottaa ehkä moottorin pois. Katsotaan sitä nyt vielä, mutta todennäköisesti joutuu pudottaa sen pois, mutta kun se on pudotettu pois, niin voidaan pestä se ja varmaan vähän maalailen noita koppia tai maalautan, en ole vielä ihan varma. Pitää vähän miettiä sitä hommaa, mutta periaatteessa takapäin tulee jäämään niinku swingiltä ja vanteelta tällaiseksi. Putki tulee uusi, sen mä tilailen vielä rosterivalkukäyrä ja sitten mulla on vaimenin löytyy vielä siitä vanhasta pöllitystä hussasta on se vakkariänkkä, niin isketään se tonne kiinni. No niin, unohtui, tai ei unohtunut, mutta siis viime klipissä jäätiin siihen, että mä istuttelin tätä alateekappaletta siihen mopoon paikoilleen ja jos muistutte, niin ihan tosiaan tää nyt on se alkuperäinen emäputki, mikä tossa oli tossa kiinni, niin toi laakeri ja tää emäputki, niin ne ei ihan natsannut paikoilleen ja sit mä ajattelin, että joo, että ostetaan vaan uudet laakerit ja tälle emäputkelle ja that's it. Mut sittenhän mulla kävi mielessä, että hei, et ne emäputkethan niin näyttää tosta alhaalta niin saman paksuisilta niin kuin silmämääräisesti. Mä rupesin niitä tönärillä mittailemaan ja ne oli molemmat 30 milliä. Niin mä nyt sit tulin duuniin ja prässäsin meille tallilla tosiaan prässiä, niin duunissa prässäsin sitten nyt on uuden emäputken siihen paikoilleen, niin siinä säästää aika hyvin niin aikaa ja vaivaa, että ei tarvi nyt mitään uusia laakereita rupea ostelemaan. Nää on ihan prima kunnossa nää laakerit, niin pääsee nyt sitten oikeastaan suoraan bolt-onina laittamaan tuon kotarin keulan siihen Yamahaan. Ei muuta. Katsellaan taas seuraavaksi klipissä, mitä saadaan aikaan. No niin, tervetuloa taas. Eikö mitä hittoa? Ei mitään tervetuloa, kun jatketaan tätä samaa videoa. Tosiaan, nyt on saatu alateekappale takas koneistamolta. Ja se nyt istuu tuohon oikein netisti. Saatu lukkomutterinkin tonne väliin. Ja sitten tää yläteekappale kävi hitsaajalla. Ja se pahoitteli vähän sauman jäljestä, että ei oikein onnistunut tää teepala hitsaaminen, mutta se nyt on mulle ihan riittävän hyvä. Jos se pysyy siinä kiinni, se riittää. Mutta nyt pitäisi vähän fiilailla vielä nätimmäksi. Tänään ja sit se istuu tohon noin ja voitais laittaa nää risersit kiinni ja toi tanko siihen kiinni. Sitten toinen homma olisi se, että kun yllätys, tuolla kun on tommonen 26 mm akseli, niin se ei tähän Yamaha orkkis napaa nyt oikein passaa. No, hätä ei ole tämän näköinen. Muutahan löytyy KTM enskat tuolta. Niin, nyt sit hyödynnetään toi enska napa tosta ja pitää sitten joskus tulevaisuudessa ostaa uusi napa tolle vanteelle, kun mulla on jäänyt ihan hyvä enskavannepari, niin ei viitti niinku uhraa ihan kokonaan, että ostellaan sitten joskus uusi napa sinne. Ja tietysti eihän nämä pinnat nyt käy tonne kotarin napaan, niin joutui sitten tilaamaan. Tosta tuli numerot. Noista voidaan sitten kertoa vähän myöhemmin, mihin ne tulee. Sitten uusi kaasukapula, koska täällä on suorakurkkukaasari. Niin siis suora luisti kaasari. Toi ei tarvii kun yhden vaijeri
Niin vaihdetaan se nyt samalta kaksivaijerisesta sitten toi yksivaijeriseen. Ja tässä rosteripinnat. Joo, twentyt. Paskaa, mutta ihan sopii tähän paskakatkattimeen, kitkattimeen ihan hyvin. Ei tarvii olla mitään, tästä ei tule mikään rasevehe, täällä mennään kahville ja takas tallille, niin pääsee pinnaamaan uuden vanteen ja mut joo, tästä nyt toi yläteekappale hio silleen, että menis toi holkki tohon, kun toi holkki on siis tehty sitä varten, kun Yamaha Orkkis emäputki on ihan skidisti. Se on 2 milliä liian ohut. Toi holkki nyt käy sit tohon noin. Oho, se nyt on siellä, mutta se käy siihen ja sitten käy teepala paikoilleen. Niin eiköhän ruveta hommiin. Sitten tämmönen off-topic asia. Vaihtelin tossa vanteita tohon, talvivanteet paikoilleen tohon Volvoon. Kävi oikein kivasti. Pyörähti kannat parista tämmöisestä oikein laadukkaasta Japan Racingin pultista. Niin joutui sitten vähän kikkailemaan, että saa ne pois, mut nyt on talvinaki talla ja joo, vähän tämmönen viritys nyt. Saadaan toi pultinreikä tosta tehtyä, mutta mä vähän kokeilin jo, niin kyllä tää lähtee poraa ihan suoraan ja lähde hakee toi terä. Tää vaan muistaa laittaa vähän liukastetta väliin. Kokeillaan, katsotaan mitä tulee. No niin, kakkosyritys ja vähän pimeä kuva, mutta otetaan se irti tosta setupista. Mutta nyt on saatu reikä siihen, missä se kuuluukin olla ja sitten en tiedä, teinkö mä tolle sisänurkille mitään vai jätänkö mä tolleen. Ehkä vähän vois snurrailla, mutta sit pitäisi vielä toi keskireikä tosta niinku saada mitähän sen näkyis. Noin nyt näkyy niin tossa on vielä vähän pitäis hioa, että sen sais pyöreäksi. Nyt olisi tosiaan se kotarin keula sitten istutettu tähän Yamahaan ja hyvältähän se näyttää. Hyvä on fiilis. Ei tänään enää jaksa painaa, meni yllättävän pitkään tuossa snurraamisessa sun muussa. Tullaan tekemään jo iltavuoroa. Ei viitti jäädä yövuoroa painamaan. Mut joo, sit sen jälkeen pitäisi varmaan katsoa noita vanteita kasaa ja sitten iskeä se tonne paikoilleen ja voitaisiin nyt varmaan ihan fiilistelyn vuoksi laittaa vielä toi ohjaustanko tohon kiinni ja katsoa miltä se näyttää. Mut sit sen jälkeen on kyllä tää video tässä. Rupeaa olemaan sen verran paljon kontsaa yhteen videoon, että en tiedä kuinka pitkä tästä oikein tulee, mutta katsotaan. Laitetaan vielä se noin risersit tohon kiinni ja sit katsotaan miltä se näyttää. Yes. No niin, nyt on stongakin tossa kiinni. Ja mulla on aika hyvä fiilis. Sain ton duunattua ton keulan. Ei ollut helppo homma. Ainakaan tälleen niin kuin ensikertalaiselle joku vitu ammarakentaja tulee varmaan sieltä sanoa, poika vittu, tommoista tehtiin joskus saatana silmät kiinni ja vittu kädet selän takana. Vittu. Mut mulle tää oli iso homma. Mä oon tyytyväinen itteeni ja tuossa mä nyt vähän rupesin jo mallailemaan. Mä ajattelin, että jos tähän tekisi jonkun lokari ja mulla on näitä Hussen loksui sattuneesta syystä aika monta ylimääräistä. Niin jos tästä leikkailisit jonkun tommosen vähän enemmän niinku katuloksun tyylisen. En tiedä saatteko kiinni mitä ajan takaa, mutta joku tommonen vähän schnadimpi. En tiedä, voi olla että tulee vitu hirveä. Voi olla että natsaa vitusti. En tiedä, mutta tää video olisi nyt kyllä tässä näin. Ja seuraavassa videossa voidaan sitten chiikailla jotain mitä tulee mieleen, että mitä pitäisi seuraavaksi tehdä, mutta tää oli nyt tässä ja kiitos kun kattelit ja palaillaan taas varmaan puolen vuoden päästä seuraavan videon kanssa. Ei oikeesti, kyllä taisi hyvä saada nopeasti kasaan, mutta jes, kiitos kun katoit ja moro!